Ketkä toi Riku? Saanko mä aloittaa? Saanko mä aloittaa ekana? Mä jo pääsin. Kuka se on? Sinä perkele! Ois hirveä jos tapahtuu. Kuka vittu ampuu ajapäin? Kuka on siinä veneessä? Se on tämä mustakini! Tämä näin se on! Se on tämä näin! Mene. Sille kahti esittää! Niille. Ja sä et tuo mukana sininen skini. Mene pois. Annetaan sille mahdollisuus. Kuka toi edittas Julmaja? Tämä! En edittaa! Mä osaan edittaa! Se on tämä näin! No sit on. Sieltä Julmajaa. Pasko! Joku edittailee tässä! Riku! Painu vittu! Joku kiusaa mua! No se on ne vittu. Riku, venotkaa nyt. Pasko! Kiusaa! Kikakkaa. Toistaako te Jonne? Ketkä toi Riku? Mehän se kuoli full damage, vitsi mikä Jonne. Nimetyyppi! No niin meidän pitää taustalla lopussa, että katsotaan nää sun. Vittu. Kaupu Mä voin siinä. meidän vetää nää aseet ja kaikki vittu pois. Mä voin viestiä